ja täällä Hartwall Areenalla Jokerit IFK. Maaleissa Jokerit Tomäski, IFK ja Lundell. Kiekko jäähän ja Jokerit voittaa aloituksen. Ja menettää kiekon, nyt ei oikein pääse peliin mukaan. Ja siitä pääsi Kanteen laukamaan. Tomäski hoitaa tilanteen hienosti. Tässä kyllä on Robert Aavulu ja Salmelainen pääsi hyökkäykseen, mutta ei taaskaan onnistu. Ja Jokerit tekee maalin. Maalin tekijänä numero 40. Sami Lepistö ja IFK voittaa aloituksen. Ja homma oli hoidossa kyllä. Autonen Janne ja yrittää laukata. Ja Jokerit tekee maalin. Hidastus. Maalin tekijänä 40. Sami Lepistö Jokereilla. Tässä Salmelainen taistelee kiekosta hienosti ja syöttää Autoselle. Autonen laukoo ja se on melkein maali. Ja kolmas maali. Maalin tekijänä 16. Toni Dauma. Puolustus todella. Siitä pääsee yrittää Häskinen, mutta siitä tekee taas maali. Ja IFK on todella sekaisin. Ei peli kulje nyt yhtään, vaikka Salmelainen pääsee ja se on maali. IFK ensimmäinen maali, numero 8, Toni Salmelainen. Ja siitä niin toinen maali IFK. Maalin tekijänä 25, Timo Pärstinen. Ja se jo Toni Häppälä. Äsken on hieno peli. Ei kylläkään mikään maailman ja nyt siitä 4. IFK, maalintekijänä numero 8, Toni Salmelainen.